tauko Torstain moi! Käyks teillä ikinä silleen, että et, aine ei lähe? Että et, on niitä päiviä, jolloin, jolloin tota, herää aamulla ja tuntee, että nyt on tahmasta. Syystä tai toista. Oli sitten huonosti nukuttu yö tai joku asia, mikä niin kuin pyörii mielessä enemmän tai vähemmän. Ni, niin, mä mietin tässä näin, että onko se miten sallittua sinulle itsellesi? taikka sin, niin sun työssä niinä päivinä, kun ei lähe, niin ottaa niin kuin lungimmin. Ja tavallaan luottaa siihen, että se seuraava päivä, että kun mä nyt otan niin kuin vähän rauhallisemmin, niin se seuraava päivä onkin parempi, että mä en väkisin vääntämään. Toki on tilanteita, jossa niin kuin, on pakko Pakko niin kuin, tavallaan niin kuin tehdä, eli on sovittuja palavereita tai tälleen näin. Mutta et, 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 kuunteletko sä itse siellä ja, ja sallitko itsellesi sellaisen ää, päivän, jolloin saatatkin vähän lungimmin, jos ei vaan lähde. Tänään on ollut sellainen päivä. Taakutorstain kiittää. Moi!